No niin, viimeksi oli 9.44 sekkaa ja vaihdettiin tuon pikkuauto ja nyt pitäisi panna tuon ison auto kokeilla vähän parantaa. Ison auto on semmonen juttu, että siinä on hei, viisi puolta. Hei, mitä täällä oikein tapahtuu? Mä en renkaita vaihda. No mutta sehän se noin vaikeeta oo. No miten sä sit tekisit sen? Tapahtui näin. Kas näin. Mitä tapahtuu? Mut se on kyllä aika likainen, että pitäisikö se vielä pestäkin? Valmista tuli. Vau! Wow. Tää on helppo. On se kätevä kuin tommonen vaipa.